-3. Tuulee. Tuulee tuolta koillisesta. Mutta ei se mitään. Jäällä on aina kiva olla, niin katsotaan. Mitä täältä saatais aikaiseksi? Tai saadaanko mitään? Voitaisko nähdä kaloja? Joo. Jäätä on taas muodostunut hyvin. Taikaisen talvet nykyään tulee, että tulee marraskuussa jo eteläkin. Niin. Jääkausi. Niin. Joskus sitä pääs veneellä vielä marraskuussa. Anteeksi, joulukuussa. Mutta ei, ei enää nykyään. Kyllä se on täys talvi etelässäkin. Mut joo, katsotaan. Sit kun tulee tapahtumia. No niin, tultiin uuteen paikkaan ja kokeillaan tästä. Kokeillaan tästä. Tyhjää ruutua diipperi näyttää. Diipperi näyttää, mutta sitä tiedä, jos se ampuu jostain sivusta. Hieno keli. Ei ole turhan kylmä. Hyvä, että noin pakkaset vähän laski. Toisillahan nykyään käytä semmosia perhokelamaisia minivirveleitä, vai miksikä niitä kutsutaan. Olisi hauska testaa joskus semmoista pilkillä, että onko se, olisiko se semmonen kätevä. Saisi niinku kelaa tuot sen kala. Heittäkää kommenttikenttää, jos teillä on jotain hyviä ideoita niihin. Lohjajärvellä olisi kans kiva käydä pilkillä joskus. Mitenhän se jäätyy talvisi, onko kellään tietoa? Olisiko siellä kuhachiinia? Vaihdetaan toi pystypilkki pois ja laitetaan. Jaha, se oli sekasi.
laitetaan tohon tilalle, niin kokeillaan tuommoista pientä tasuria. Ei näytä diipperin kaloja vieläkään. Ei osumia. Muutama kala tuossa on näkynyt kaijussa, mutta ei ole tärpännyt. Veden lämpö on 1,8 astetta. Tässä välissä katsoa, millaisia pilkeillä mä kalastan. Eli mulla on tässä tämmönen pilkkipakki yleensä mukana talvisiin. Siinä on vähän jikiä erilaisia ja pystypilkkejä erinäköisiä ja kokoisia pystypilkkiä ja sitten on vähän tasureita ja siinä ne melkein on ja sitten mulla on muutama tapsipilkki tuossa toisessa pakissa ja mihin laitetaan kärpäsen toukkia ja morrivehkeet tietysti sit perus, mutta ne nyt ei ole vielä mukana edes näin alkukauden kalastushommissa, mut semmosilla kalavehkeillä, vähän jikiä eri väristä ja semmoista, näin. No niin, nyt ollaan 7 metrin veellä.
Kävin tuon matalemmassa vähän kokeilemaan 4 metrin hommissa, mutta ollaan tässä 7:ssa ja katsotaan, näkyykö täällä mitään, ei ainakaan vielä. Tiputetaan vähän. Kirjoittakaa kommenttikenttään, jos teillä on tietoa jostain hyvistä hanskoista. Mitkä olisi pilkille hyvät. Hyvät semmoset. Niillä pystyisi toimii, mutta ei näpit jäätyisi. Laittakaa kommenttikenttään. Nyt tuli joku kala tohon alle. Joku pieni varmaan. Hävis. Jonkun verran luistelijoita täällä, kun ne on tehnyt tämän radan tänne. 9 kilsaa pitkä rata päästä päähän järveen. Porukkaa on luistelemassa. Viime vuonna oli pilvimpimän kanssa jengi. Kokeilla pohjan tuntumasti. Kalat käy katsomassa, mutta ei ota. Muutama nousu jo tullut pohjista.
Kyllä mä voin tätä diipperiä suositella kyllä pilkkikaijuksi. Tää ajaa ihan asiansa, että varsinkin kun katsoo tosta 10-tuuman tabletista, niin näkee ihan selkeästi. Puhelin on ehkä vähän, en tiedä, no menee kai sekin, mutta mun silmille se olisi liian pieni. Tulis nyt joku kuhatsiini. Kyllä mä näiltä paikalta kesällä on saanut uistelemalla.